katon perkele, mä liukan. Äijä, teitte mun bussi alle, äijä! Tervetuloa uuden videon pariin. Tää olisi 1 vastaan 1 turnaus. Ja voittaja saa 200 €. Tänään Vantaan Myyrmäen stadionilla 16 pelaajaa taistelee 200 € potista. Tässä on turnauksen säännöt. 1 vastaan 1 3 pisteestä pääsee jatkoon. Ja semifinaalista eteenpäin 5 pisteellä pääsee jatkoon. Jos hyökkääjä tekee maali, se on 1 piste hänelle. Jos puolustaja riistää pallo tai hyökkäävä pelaaja epäonnistuu maalinteossa, se on 1 piste puolustavalle pelaajalle. Meidän ensimmäinen peli, Ahmed Mevla. Lautaro Martinez. Come on. 1-0, Nice, 1-0, nice. 1-0. Out. Ulos. Vantaa. 2-1. 2-1. Pitää saada pallo, sit sä voitat. Lautaro Martinez menee jatkoon. Lautaro Martinez. Oppo. Smoothisti meni, smoothisti vasennalla. Oliver tarvii maalina. 2-2. Vamo, jos teet maalin, sä voitat. Jos sä puolustat, sä voitat. Oliver jatkossa. Jogadinha do Paquetá. Jogadinha do Paquetá. Sairas veska. Ui! Puu! Bangeri comeback. Veikku jatkoon. Okei. Mikä räjähdys? Bum!
Alright. Joko ohi, tai vielä sulla on mahdollisuus. Brasil! Jogadinho do Paquetá! Yes! Paquetá. Yeah! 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 Jogadinho do Paquetá! Paquetá! Oi. Raja jatkos. Viime video voittaja. Katsotaan, se tuli Defend the Champion. Katsotaan, onko se tänään two-time champion. Tuliks Julian nappa taas 2 futtia vai mitä? Tuliko? Oi! Au. Okei. Ja Gulen ei luovuta. Sä haluat luovuttaa. Sä haluat ihan taas vai? Jes, mitkä fiilikset? Ihan hyvät fiilikset. Jes, mikä sun nimi on, missä oot pelannut tai pelaat? Mun nimi on Mevlan, mä oon pelannut KTP:ssä ja Pekassa ja nyt mä pelaan Atlantiksessa. Jes, siis pääsit jatkoon eka peliin, mä näin, että oli vähän hyvä, mutta se oli sun frendi, kenet sä tuhasit. Joo, tossa ei oo frendejä. Tää äijä, tää tykkää biifaa. Näytäs, kun se on selässä. Lautaro Martinez, aito kärki. Tsemppi. No. Mun nimi? Halanjinho. Halanjinho, okei. Mitkä fiilikset? Ihan hyvä fiilis. Mä sanon nyt anteeksi tolle äijälle, mitä sille tapahtui aiemmin ja tälleen. Sä tiedät. Joo, se kyllä mitä sä tekit. Te näette sit videossa kyllä, mut pelaat sä missään? Niin, miten sait aikaiseksi? Mä pelaan tossa HIFKin edustuksessa. Stadi King edes ja kaikkea tälleen. Sä tiedät, Stadio Punainen. You know. Yes, of course, joo. Tsemppiä turnaukseen. Ja mitkä teidän nimet on? Benjamin. Oliver. Kauan te ootte pelannut foodista ja missä jengistä pelaatte? Aloitetaan susta. Mä oon pelannut joku 13 vuotta, mä pelaan Käpässä. Toi on kova välit. Entä sul? Varmaan joku 15 vuotta mä pelaan Epsissä. Toi on oikeesti kova, toi on hyvä. Kiitos haastattelusta. Yes. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez! Left, right. Vielä on. Pallon elossa. Yes! 3-0 Lumierä. Se oli siinä, Lautaro Martinez. Oui. Näin pelaa street foodis. I say right foot creep, ooh, walking with that heat.
Annon, tiedätkö mitä musta tuntuu? Jäi veti aamu riisiä ja banaan. Vialon! Ei stress! Tässä on meidän semifinalistit. Mevlan. Daniel. Ja Gullet. Stigu. Katsotaan kuka tänään vie Vantaan Myyrmäen stadionilla 200 €. Vähän ollut pitkälti jalan. Ja, äijät 1-2 B. On meidän ensimmäinen finalisti Vantaa. Kuka haluaa? Ai. Meidän veskalle ei mene tällaisia. Oikein taklaus. Samoin me näytä toi Inter ja Lautaro juttu. Mitkä fiilikset sä oot tänään finaalissa? Hyvät fiilikset. Kyllä odotan minulla voittoa ja mennään kovaa sekä puolustus- sekä hyökkäyssuuntaan. Miksi sä luulet, että sä tuut voittaa? No, Mitkä on sun vahvuudet? mun vahvuudet on ne, että just niinku, että mä oon hyvä puolustaja ja hyvä hyökkää. Mulla on molemmat ominaisuudet. Yeah. Niin mä uskon, että niillä mä pääsen pitkälle ja tuun voittamaan tän turnauksen. Joo. Okei, tää on laittanut pitkään meille viestiä, että sä haluat tulla videolle. Tänään se tuli ja heti finaalissa. Kyllä. Tsemppi, toivottavasti tulee hyvin. Thanks bro. Voittaa ja ulala! Tää Guled ei tullut pelleille. Mä varmasti tulen viemään toisen kerran tuon 2 suuttia. Helposti. Oh my god. Vastaan alas, mut Toni Kroos 2 kertaa finaalissa. No, tää ei oo normaali. Mitä on FIFA bro? Tää on tiukka. Veskan, Kässien. yes. This what I like.
1-1. Mihin se vetää? Osuu noin puuhun. Nois simppeli, ota pallo, juokse, ohi, temmaa. 4-2. No, jalkapallo on simppeli. Ota pallo, sivu, jalka auki, shoot, maali. Game over. Stingu, voittaja. Ja meidän kolmannen video voittaja on Stingu. Tässä on sulle 200 €. Kiitos. Suora taskuun.